A few cobwebs and some dust. It was wonderful. I believe that was quite something. I am indeed a student. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. That was quite something. I am indeed a student, but a few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. A few cobwebs and some dust. Nothing to... I am indeed a student, but I could very well be able to help you. It was wonderful. I believe I'm eager to get to Hogsmeade. I am in... A few cobwebs and some dust. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before term begins. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre-goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Glad I caught you before you left the Scot.
Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the Ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the Ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the Ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly, to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. I don't see a glow. Nor do I. Merlin's beard. How did you... Wait! Hang on! The key! Give me your hand! Accio! Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why.
No niin, kuuluuko nytten? Joo. Mä en tiedä minkä takia tos oli, että niinku kun laittaa päälle, niin se mykistää automaattisesti ton mikin. Welcome back, joo. Oi hitto, mua ärsyttää. Vähän kyllä harmittaa. Mä teille juttelin kaikkea kivaa, mutta mä en enää muista mitä kaikkea mä juttelin teille. Dodi, joo. Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there. I do. This Ai has not paljastin. been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, Nee. however faded it may be. Päätty Hogwarts. Ulu Professor Vig. Mä en tiedä minkä takia mä katsoin, että se oli H, vaikka se oli F, mutta... Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Mä tykkään kun ton niinku... Kun mä laitoin ton... Niin ton takia mä laitoin tän Kuhavedet nimi tälle, koska mä en keksinyt tälle mitään muuta nimeä. Ja enkä jaksanut alkaa miettiä. Sen takia nyt on... kiipeä vaan. Ancient Magic! Powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Aikamoinen niinku koulupäivä näin alkuun. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey. Okei. But I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Mutta professori Vikki, siinä ei oo siltaa, tiiätsä? No se joo menee. Se ei kyllä varmaan kauheasti suomea ymmärrä, mut niin. Searching for evidence of lost magic. Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Siinä on Sain. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Mitä mä fokussaan? Tää. Niin, se sanoo, että mitä mun pitää tehdä, mut kun mä en vaan lue sitä. Some players prefer to select targets and to move avatar select. Noniin. Oho, varo, siinä on liukasta. Meni jo. That was a bit rougher than I'd expected. Joo, mullakin on housuis reikä. Herra jumala, tähän on väkivaltainen ase. Miten sä annat tämmöselle koulun oppilaille tämmösiä väkivaltaisia aseita? Täällähän voi vaikka sattua sua. You are up there. Thank you, sir. Mä ajattelin, että se alkaa puhua mulle tosta, kun mä... Pitäähän se katsoa täältä. Noin. Ei täällä oo edes mitään. Mä ajattelin, että noista... Hetkonen, onhan. Oho, 58 coinsseja. Tai jotain. We're close now. It's just ahead.
Mut joo, jännä, että tossa oli tommonen. Niin, mitäs nyt tehdään? Leijutaanko yli vai? Täällä ees tuule niin kova. Herra jumala. Sehän korjaa koko sillan. Oot sä varma, että tää nyt kestää? Heti kaatu toi tolppa tosta. Romahtaa koko paska. Almost. Mutta toivottavasti toi mekinääni ei muuta liian kova. Tai liian kovalla. Okay. I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Minä? Tai me? Minimap. Olisiko täällä investigate? Okei. This may have been his home. Mut hei, mä en tarvitse tota enää nähdä. Nodi. En halunnut aivasta teidän korvilleni. Mikäs siinä on? Joku tommonen hieno taideteos. It's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Okei. Se ei ollut edes se out of place. Se eiköhän se oo tuolla tossa kartassa kun on toi. Saaks noista edes mitään kun noi tuhoo noi jutut? Ei vissi. Ei näistä saa mitään. Pitää säästää ammuksia, ettei tuhlaa liikaa. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? Mä en tiedä. Mennäänkö katsomaan? What's this? Eikö sun pitänyt sanoa sillä... No niin, just sitä mekin. Mitä? Sisään vaan, vaikka se ei seiskaan vai mitäs? How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. Travel portkey remove. Toi vähän tommonen jännä mekanismi. Kun pitää niin painaa pohjasta aina. Godric's heart. Where are we? Aha. I don't believe it. Mä haluaisin tälleen niin siirtyä paikasta paikkaan. Ei tarvitse tuhlata bensaa eikä mitään. Kuka tää nukkuu täällä joku? Niin on näitä. Hello? Näitä tyyppejä. Vähän pitkät kynnet. Just a moment. Joo. Eikös se Harrikin käynyt täällä? Täällä pankissa. Niissä leffoissa. Precisely.
The key? Hmm? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. Joo, minä muistelin. This way, then. Muistelin kanssa näin. Stay close, okei. Okay. Koska tämähän on niin... Siis tämähän kertoo siitä ennen Harryn ajasta. Mä en kyllä ehkä luottais, vaikka se onkin tommonen polvenkorkunen äijä ja sitä vois potkasta, jos se kävis päälle, mut... Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Ja noilla sun kylsilläs ne varmaan leikattaisikin. Kädet ja jalat. Oho. Mä ajattelin, että me teillä mennään vaan sinne. Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vault you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. Kun näitä grafiikkoja katsoo, niin kyllä pitää sanoa, että niin, ei mun kone ois kyllä millään jaksanut. Ihan hyvä, että mä ostin tän pleikkari tätä varten. Tai sit me ei oltais pelattu sitä todella huonoilla grafiikoilla. Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. Mä siinä yhdessä vaiheessa mietin, että ostaisin tän koneelle, mut sit mä ajattelin, että ei varmaan jaksa pyörittää tätä peliä. Vault number? Vault 12. Momentous day. Tuleeko sieltä meidän niinku rahet vai mitäs siellä oli? On your way. Mä en muista edes mitä nois oli, mutta mä vaan muistan kun niissä leffoissa ne kävi tuolla. Eiköhän se kohta selviä, että mitä siellä on. Kato, ajetaan kilpaa, kun mä oon käyty. Like the glow you saw in the portkey container. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering. Ihan kun sä et kuulis, kun sä oot siinä meidän vieressä. Me niinku kuiskattiin sun korvaa äsken. Kyllä se kuuli, koska se pää kääntyi, kun me puhuttiin. Me varmaan tappaa meidät täältä. Muista sitten, sä oot mun polvenkorkunen, kuule. Yksikin väärä liikenne tulee semmonen kunnon kierrepotku. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Professori jässä tähän ulos, niin. Vault 12. Thank you for your... Ai oli. Mä en edes huomannut. Missä se arkku muka oli? Tuolla. Voihan tää juosta. Oliks tässä mitään muuta? Ei ainakaan yhtäkkiä näytä olevan. Mä unohdin, että tää on taas tämmönen peli, että tässä pitää tutkia näitä paikkoja. Sisään vaan. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. Niin on. Let me think. Just semmonen... just semmosia pelejä, mitä mä en oo pelannut kauheasti. Revelio, perhaps? Tai no siis kauheasti. Mähän on pelannut Tarkovia. Siinähän on
melkein main reason, että sä meet sinne raidiin ja luuttaat. Mitä? Ei tämmösiä reagointitehtäviä, kun mä oon niin huono näissä. Siis voinko mä ohjata sitä jotenkin? Oho. Jumalan kautta, kun olin lähellä. Revelio. I saw something. Move a bit closer and try again. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. Again. Hämähäkin I do, seitti. Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. Ihana. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Okei. Lumos! Oho. Ai mä luulin, että mä otin latausruudussa. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Ei, mikä tossa? Professori, miten sä niinku kävelet, sähän kävelet ympyrää. Etkö ne kävelekin? En mä en itse tiedä. Heti kun puhun. I see something up ahead. Ai jaa. What is it? That glow again, but on the floor. Mä oon jotenkin jo tottunut tohon ton kimeeseen ääneen. Jännä. Kai nyt mun pitää kuunnella sitä. Mitä tää tapahtuu? What happened? When I Jäätä. moved towards the glow, it suddenly seemed Onks as se if niinku the joku ground uponnut was tonne? swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. Niin, se oli hauskaa niin 3 minuuttia. I see Niin. some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Reflection. Toi ei näytä reflection, se näyttää siltä, että se on, tässä olisi niinku joku järvi ja se olisi jäätynyt. Pitääkö tän näin? I presume this is what you saw reflected in the floor. Kyllä. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Niin. Lumos. Ai niinku tätä pitää ohjata, joo. Tolleen vaan. Joo, vaikka Quairette. Lumos. Well done. Now the reflection is Herää turning henki. towards me. It does follow the light. Oho. Professori, mä pitäis lähteä henki tai jotain. Ui saatana. Nyt lähtee päitä irti. Siis meiltä. Jumalan kautta, tähän on ihan MLG-suutteri tää professori. Tappaa kaikki. Ai saatana. Aha, sä tulit niinku sillain. Tää on ihan helppo peli. Hei. Mene sinä nyt siitä.
Teitä vaan on miljoona tässä, en tiedä. Deposo. Ketä mä ammun tota? Okei. Okay. Joo. Joo, kun mä luulin, että se oli se toinen kaveri, joka hyökkäsi siihen. Minä pysyn. Okei. Okay. Professor Fig! Professor, where are you? This isn't Se olisikin Professor Big. Lumos. Where am I supposed to go? Tuonne menee jotain sitä. What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Joo. Se on vissiin kuollut se kaveri tai jotain. Professori, hei, me ei nyt lähetä mitään helvetin piiloleikkejä täällä leikkimään, että... Mutta siis totta kai jos sä haluat, niin me voidaan joskus niinku harkita sitä piiloleikin leikkimistä, mutta... Nyt on vähän väärä aika. Älä jaksa. Älä jaksa. Nää käy mun päälle vai mitä? Lumos. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Voi jumala. Lumos. Mut miksi mä teen tälleen? Sitä? Se muuten menee joku viiva. Tohon suuntaan. I need to align these statues with their reflections. Siis niinku mitenkä näin vai? Aivan, joo. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Älä jaksa. Oh. No ei, et sä nyt heti tonne voi tehdä. Oi saata. Älä peruuta sen syliin, kun se ei oo sun kaveri. Kuoli. Hold during Protego. Okei. Pitää painaa pohjassa. Au. Onko Skarde pelannut tätä peliä? Ai hitto. Tarvii jonkun vahvemman oksan tai jotain, kun
tuntuu, että tämähän on ihan naurettavan lastenlelu tää. Mä menen pelikentän ulkopuolelle. Oliko siinä? Okei, se oli siinä. Lumos. 98% läpi. Oho. Aika hyvä. Tuleeko täältä lisää tommosia sprint, joo, mut tää on ihan hyvä vauhtia. Tommonen. Noin, ja oviaukko. Noin. Sinne vaan. Tutki huone. Revelio. Lumos. Revelio. Tää on helvetin iso huone. Lumos. Mutta hei, tuolla on jotain. Aha. Okei, mä menin liian pitkälle. Pitäis mä menen tältä puolelta, hei. Ei täällä, en mä usko, että täällä mitään on. Mutta täällä voi olla. Siinähän se on. Joku avaa vaan se. 54. Kolikko. Sieltä tulee vettä. Vähän on jo ikävä sitä professori Vikki. Investigate, okei. Okay. There you are. How did you... What is this place? Älä kysy tommosia, kun mä kääntiin. Mä kääntiin tommosia vastauksia, professori. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. Aha. I wonder... Tulee jotkut nolot lapsuustraumat mieleen, sitten oli sieltä, oho, ei, tää oli nyt joku vähän väärä juttu tässä. Follow my lead. Aha. Naama sinne vaan, ei tiedä vaikka olisi syövyttävää happoa, niin sinne vaan. Ajatelkaa, jos talon rakentaminen olisi noin hienoa. Tai niinku noin helppoa. Vähän vaan heilutat sauvaa ja... Se on siinä. May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. Joo. Aha. Ah. Mä ajattelin, että se vetää jonkun itsarin tossa, että aha, keppi päähän ja sitä rataa. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise.
The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have Se varoitti sitä. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Ai jaa. Semmonen kaveri. Joo, me lähtee näköjään kikee täältä. Näillä siinä, hei, professori kato juoksi. Kiljasu. Professor! Aha, sinne meni. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a Missäkään me nyt goblin. ollaan? He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? Hyvä kysymys. It can't be. It seems those who set up the Pensive, the Locket, and the Path to Both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Niin on se. Siellä se koulu on. Mistä tulikin pöllö. Mutta eikö siinä elokuvassakin, niin nehän pystyi niinku vaihtamaan olomuotoa eläimiksi. Tai jotkut pystyy, ei varmaan, ei todellakaan varmaan kaikki. Tai en mä tiedä. Hogwarts Legacy. Vihdoin ja viimein. Tämähän piti pelata jo aikoja sitten, mutta... Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but
That seems more appropriate. Okay. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Ei, mä menen puhumaan heti. Tosta ovesta kun avaudun. Ette tiedäkään, kuulkaas mitä tapahtui. Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're Pitäis lucky, katsoa varmaan we kaikki might noi still be able to get Harry you sorted Potterit this uudestaan. evening. Nehän taisi olla tuolla viimeis katoin, että oliko se HP vai missä ne oli ne kaikki. Siitä on nimittäin aika kauan aikaa, kun mä viimeksi on nähnyt niitä leffoja. Professor Weasley, we've one more to be sorted. Niinhän se on. You're just Tai in oli. time. Have a seat. Mihinkäs me päästään? Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with Niinhän ne oli. preferences and preconceptions. Certain expectations. Ootas. I can't wait to start classes. Mut voiks mä sanoa, että both? Mä sanon näin. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges Onpas. outside the Tolla classroom äänellä as pitää olla nörtti. I wonder. I detect something in you. A certain sense of... what is it? I detect something in you. Kuset tulee housuissa. Daring curiosity. Ambition. Mä en nyt tiedä miten tähän vastata. Kysyy sitä enemmänkin, että minkälainen pelaaja mä oon vai mitä tää niinku haluaa tässä. I wonder, I detect something in you. Sense of, what is it? Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. Slytherin, okay. Accept the choose a different. Otetaan se mikä on annettu. You belong in Slytherin! Ei aleta vaihtelemaan mitään. Se mikä tulee, niin tulee. Märistää siitä myöhemmin.
Eiks nää Slytheringit ollu niinku niitä, missä oli se Malfoy enää? Vai muistatko vaan väärin? And one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Joo. Ai, mikä oli cancelled? Hei. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus Mulla on meni your vähän ohi, että mikä oli academic nyt futures. otettu I'm sure pois. you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do. Mutta lentämistä ei oo bännätty kokonaan. Joo. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Ronni puuttuu. Tai hän on vissiin... Mä en oo nyt ihan varma, että niinku, kuinka kovaa sukua toi on, mutta kyllä toi minus sen Ronin suku on. But one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, isoäiti, okei. the correct password. Mä mietin, että isoäiti taisi... Niin. Se voi muuten olla, kun ei se voi olla niinku niin sanotusti aunttikaan, koska... Niin. Aspiration. En tiedä. Aha, käärmeitä. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Kiitos. Mitä mä muistin, että toi koulu oli vähän isompaa? Käärmeskielen taitaja. Niin on. Se on sitä ihme supinaa ja säpinää. Tai sitä semmoista. Kuulostaa enemmänkin kuiskaamiselta. Miksi mä en ottanut sitä Explorin, koska nythän mä täällä explorailen. Vois mä katson noitten muitten niin noita reppuja tai noita tavaroita. En varma. Tonne päin pitää mennä, mutta mennään nyt takaa tänne päin. Näen ne on vissiin kaikki samannäköisiä huoneita. Joo, mä olin vähän sellainen, että ihan kun mä näkisin. Level 1 lokki. Ai, tässä on jotain tämmösiä. Tässä pitää vähän grindailla enää. Mitä tuolla on? Selvä. Voinko mä siitäkin syö? Hei. Niin. Ootanpa vaan, kun pääsee vauhtiin. Joku tommonen juttu. Näissä ei varmaan niinku mitään muuta kerättävää kuin noita omenoita ja tai noita syötäviä. Oho! Aijaa. Siis pleikkari pystyy niinku näin hyvää niinku tämmössään niinku näin hyvää kuvanlaatua muuten, mut sit peili. Sit peili näyttää tältä. Jos mä olisin pelannut tätä tietokoneella, niin varmaan tässä pelissä ei ois koko
niinku yhtään mitään peilejä. Mennään nyt tännekin nopeasti kurkkaamaan. Joo. Mut se on sinällään ihan hieno asia tai sellainen kivakin, että kaikki pitää käydä mitä haluaa. Tää on varmaan joku hieno paikka, kun tässä on tämmönen lasikatto. Ei. Eiku onko tää huone, missä mä olin? Tai niinku mistä mä vähän niinku heräsin? Ei kai tää se on. Ei oo. Find your common room. Aivan, hei, oho! Nyt lähtee. Mä katsoin, että toi alkoi nauraa mulle. Mä ajattelin, että se soittaa ite, mutta eihän se soitakaan ite sitä. Tääkin liikkuu. Ai. Mä ajattelin, että se alkaa sohimaan tuolla miekalla. Oho! Miksi en? Eikä ole. Kato, menet tohon kaiteen päälle ja kävelet siitä ylös. Tai niinku sillain. Kauhean vaarallinen tää koulu, kun täällä on tämmösiä portaita, jotka vaan yhtäkkiä tekee noin. Tyttöjen puoli. No sitähän mä haluun sinne. Mä arvasin, että se tekee noin. Mutta onpas muuten jännä, että sitten poikien puoli on tommonen, että sinne pääsee tytötkin. Jännä. Miksi tolle pitää puhua? Sebastian. Can I help you? En mä tiedä. You're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Eihän siis, ei varmaan tekisi. Impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Mutta sit kun mä saan katsoa sen luudan jossain vaiheessa, niin mä voin lentää. Dreadful way to go, poor fellow, glad you... It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you in fact ajattelee, että mä oon joku psykopaatti silleen, joo, että sä näit, että joku kuoli sun naamaneessa. Joo, se oli tosi hienoa ja semmoista tosi niinku jännittävää. Mitä sä nyt halusit? I didn't mean to press... you just get yourself settled. We can talk more later. What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Mulkku. Joo, ei, kiva oli suakin. Miksi tää on täällä häkissä? Hyökkääköhän tuolta joskus. Aika paljon niinku yksityiskohtiakin tässä on. Se on muuten hienoa, että niinku nää ötökät, jotka on täällä niinku noissa, niin ne niinku liikkuis sillain vähäsen edes. Ai akvaario, kuinka alhaalla me niinku ollaan? Siis me ollaan niinku... Okei. Me ollaan niinku tosi alhaalla.
Ai se on semmonen. Toi kaveri. No se on hyvä. Mä haluan kyllä opetella sen pahimman mahdollisen. Voiko ton lasin rikko? I think I heard one. Mitä sä nyt kuulet? Doubt mermaids find us that interesting. Based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Ai säkin oot kuullut siitä. More like terrifying. I do like to make entrance. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate. Niin, joo, kyllä mä sen ymmärsin, että se on se järvi. Do let me know if you can... If I can be of any help as... Get through it. That you suspect you'd be... Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. Ootko nähnyt semmoista? Play along though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Don't be a stranger. You'll lose. Trust me. Siisti. Mikä? Oho. Kyllähän noi liikkuu noi luurangot. Oho. Yksarvinen. Juman kautta. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I don't warn you. Checkmate. Voinko mä pelata sunkaan sakkiin? Mä en kyllä osaa pelata sakkiin, mutta... Aha. You should have listened to me. I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Joo, mut siis yksi kuoli, että joo. Kaikki muut on ollut sellainen, että se oli traagista, kun se yksi kuoli täydellä, että joo, mä olisin voinut hakata se... I was... You hadn't been there. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Ai teillä semmoset on jo. Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. Flirtti, niin oli. Swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. There's something... Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime. Kato, se kuuli toi kaveri, se katsoi tälleen vihasena, että jumalauta, että ne puhuu minusta. Why does no one else see it? Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Mikäs tiedonantaja sä oot? I think transfiguration is the hardest. Se on varmaan just se. Mitä meni rikki? Kauhea kolahus. Paikka paskaksi ja vituttaa. Oho. Good morning.
I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Uh-oh. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Aha. Taikakirja. Ei kun hei, tää on tää joo. Täällä on näitä kaikkia juttuja. What is it? It is a wizard's field guide. Niin, putkihenkilö. So that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Juman. Hei, mä haluaisin tollain kanssa, että jos mä haluan laittaa tän taskuun, niin ne vaan häviää vaan. Paitsi, niin no, ehkä avaimia ei viitti tehdä sillä pelottavaa, että tuleeko ne enää takaisin. Eikö hei, tässä on tämmönen. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Ja miksi mä voin kävellä sillä normaalisti? Kiitos. Professor Weasley, mä en osaa kävellä enää, mä en tiedä minkä takia. Ovi hävisi juman kautta. Tää on jännä paikka. Joo. Se on toi... Vapiseeko sulla jalka tai jotain? Pelottaako sua mun läsnäolo? Hei, mun pitää seurata sua, voitko Pitääks mun antaa sulle Ai, sit se lähtee juoksemaan noit portaita, ota kiinni jos saat. Joo. No joo, mutta kun... Mä menin jo susta ohi, kiitos äsken. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? This statue depicts yeah. Okay. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Mikäs tää juttu oli, kun mä yritin äsken tuossa katsoa tämmöstä. Se varmaan kerrot mulle. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Central Hall. Mä en voi muuta kuin tohon.
Tässä on tämmönen jo tää fast travel-läys Here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Joo, mä vähän arvelinkin, kun... You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Okay. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Can you tell me about Charm class? Thank you, Professor Weasley. Ei meidän tarvii enää jutella. Mennään tutkimaan tätä paikkaa vaan. And you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. What is in effect? I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit Mikäs kirja tuolla lentelee tuolta taustalla? Pari kertaa nyt katsellut. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Ei voi puhumaan sillekin. As capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look.
You can track available quests from the map. Joo, aivan varmasti. Joo. Vaikka tonne, mutta ei mennä vielä sinne. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Mä en vielä mene sinne. Mitä se siis? Okei. Niin joo, siis mun pitää niin kaikki nää opetella. Joo. Enkä voi sitä ampuukaan. Tai siis niinku... Kohta tulee jotain jälki-istuntoa tai jotain. Jotain vastaavaa. Potion Classroom, okei. Lumos. Mä en usko, että mä tällä sitä saan. Ei. Revelio. Eiku aina ihan Revelio ja sit... okei. Mitä toi tekee? Ei mielellään tommosia. Reveal. Eikö hetken, onko tässä joku juttu? Revelio. On matikan tehtävä, siis tää... tässä. Totahan mä testasinkin jo. Mä en ymmärrä tätä tehtävää. Siis niinku... Se pitää ensin löytää paperi, jossa on numerot. Aivan joo. Et mä en periaatteessa tota voi tehdäkään nyt. Oho, räjähti vaan auki. Ja se ei oo täällä puskasta, joo ei. Sitten toi aukeaa paremmin. Joo, varmasti aukeaa. Tuolla on tollanen.
Mikä toi bling-ääni niinku? Onks tässä jotain? Ei vissi. En tiedä mitä se niinku blingittää siellä. Vai onko se nää? Joo. Voi muuten ollakin itse asiassa. May I remind you that I did not raise you to run around the castle after curfew? Have you any idea what sort of trouble I get myself into? You're lucky I don't. Noin tommoset puslet on aina kivoja. Ainakin omasta mielestä. Täälläkin on kyllä niin paljon kaiken näköistä. Eikö tässä ollut jotain? Sitä minäkin. Ei kun mitäs se oli? Oliko se täältä? Joo. Questi. Okei. Okay. Ei tarvi. Niin jo täällä tää kaulahuivikin. Tulee vaan kuuma semmonen. Kalsareista ja liuaksennella. Se bling on noita, joo mä vähän arvalinkin, että se on niitä. Awful when they ask you a question though, isn't it? Grubby little faces. I'll just die. Okei. Okay. Tonne sisälle voisi olla kiva mennä. Ei niin, se on varmaan enää sitä piikkiikään. You should be more careful. Selvä. Revelio. Joo, ei siinä ollutkaan mitään. Mutta hei. Missäs toi tommonen on? Onko se täällä alhaalla jossain? Toi tommonen arkku. Onko se toi? Lumos. Mä en tiedä mitä sulle pitää tehdä. Siis sähän olit se arkku. Joo. Hei, mikä tuolla? Lumos. Okei. Has one person even tried to Mitäs? sort this dreadful odor? No. Myrkkykaasua täältä tulee täältä lattioista. Toi kaasu näyttää ihan siltä kaasulta, mitä oli siellä tossa. Mikä se peli nyt on, minkä mä just äsken tuossa pelasin. Tää. Niin toi MP3, toi näyttää ihan siltä kaasut, mitä tuli niistä ohjuksista. Ei varmaan oo samaa, mutta... Revelio. Tuli vaan mieleen. Locked, okei.
Siitä muuten tulee huomenna, niin... Hei, mikäs sä oot? Hei! Lumos. En mä tätä jos muuten tiennyt, mä näin kun joku teki tän videolle. mä... It is not my doing. Ai niin siellä... Joo, sit sä oot on Field Guide. Do you mind where you're stepping? They'll only think it's me. Joo. Mut joo, siitä MV3 tarinasta tulee vielä, niin huomeen tulee viimeinen jakso. Niin tämähän oli lukosta ovi. Oli, joo. Piti testata. Siitä jo tulee huomenna niin joskus 1 aikaa, niin tulee toi viimeinen jakso, niin sekin on sit pelattu. Se oli kyllä ihan hyvä peli, mut en mä tiedä. Kyllä mä ehkä vähän odotin siitäkin pelistä vähän enemmän. Revelia. Hetkonen, kun toi oli tossa luurangossa, niin onko se näitten kaikkien luurankojen luona? Ei siinä vaan pystyy pyörittämään tota. Ei oo tuossa mitään. Mietin vaan, että se voisi olla niin. Kai täältäkin pääsee sinne tunnille. Ai eikö? Ei siinä minusta ollut mitään. Mutta eikä mene jos sit jossain vaiheessa kaikki etitä. Silleen niinku ihan tosissaan. Hei, tässä on tämmönen. Onks toi muuten hei silleen, että se niinku näyttää missä se perhonen on? Voisko se olla? Missä täällä on tommosta? Kyllä, joo. Mutta mistä täällä on tommosta? Ootas. Katsotaan sitä kuvaa uudestaan, kun siinä oli pilareita ja... 2 tommosta pilaria. Toki kyllä voi olla ihan missä vaan. Minkä näköisiä ne pilarit on? Ja sit siinä on semmonen käytävä, joka menee jonnekin. Tuon mä vielä etin ja sit mä mennään sieltä tunnille. Se voisi olla täällä ihan alhaalla. Vai voisko? En mä tiedä. Voi se siis tietenkin olla. Mut sekin voi olla, että se ei oo edes tässä huoneessakaan. Revelia. Ei tässä minusta kyllä ollut mitään. Ei. Mut olisiko tuolla semmonen paperi? Ei. Ei ole, ei ole. On siinä seinällä. Ai on. Mitäs mä en sit nähnyt sitä?
Millä seinällä? If someone gets struck by a cursed broom, we do hope it's you. Lamppu päällä. Niin ja... Ui saakeli, kun mä unohdin jotonkin. Onks täällä alhaalla sit jossain? Ne rupee väriseen valossa, okei. Mä en kyllä nähnyt sitä yhtään sitten niinku... Voi olla, että se oli jossain, mutta... Ei ollut. Kaikki, jotka on kattonut muun Tarkovin pelailuun, niin tietää, että mä oon aika sokea näissä peleissä. Kissa. Toivottavasti sä et oo vaan mikään ihminen, koska se olisi vähän noloa. Yhtäkkiä muuntaantuu ihmiseksi silleen, että oho. Sitten joku opettaja vielä sä, että anteeksi, anteeksi. Ikkuna ja tollain. Minä jaksan lähteä sitä etsimään. Mennään tänne tunnille ja... Vai voisiko se olla täällä? Ei se kyllä täälläkään minusta kyllä oo. Nyt hei, täällä on vähän ton näköisiä noita taidetta. Tuolla. Eiks okki? No siinähän se on. Joo, mä vien tän kärpäsen vaan tonne. Niin. Eiks se ollut tässä kerroksessa? Noin. 3/8. Vielä tästä ylös. Charms Classroom. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Oh, fight, fight! It's a bold attack.
Se muuten jonkun ääneen piti, kun mä... Stop it, Peeves, you'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flat. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't Boots and it wasn't Flack, but you're all in trouble with Professor Black. Beef, sä oot aika vittumainen. Ootko tiennyt? Onks kukaan kertonut? Mä vaan toivon, että nää ei oo mitään ihmisiä, tää rapsuttelee ja näin. Ai se maukuukin. Ei muu kissa tolta kuulosta. Mut sä ootkin tommonen... Sä ootkin vissiin ihminen. Slate Jumper. Vähän muuten jännä, että mitenkään tällä niinku ois tarkoitus nähdä, jollei tosta aukee joku noista ikkunasta. Sekin on varmaan joku juttu. Mennään tänne tunnille. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you Hyvän kuulla, even tommonen remember how to niinku perform a basic feikki summoning nauru. charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Okei. Akkio. Toikin on nyt niinku helppo juttu, kun ton nyt ymmärtää. Eli tuolla Akiolla saa näitä lentäviä juttuja. I see a lot of potential, but remember, ymmärtääkseni. Potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Hei, mä luulen, että toi latausjuttu oli niin silleen, että niin... Joo, ei mitään. Mä ajattelin, kun mä oon Slytherin, niin sen takia siinä on se käärme siinä latausruudussa. Mut sit se vaihtuikin koko ajan. What better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Hei, tää on tämä juttu, joo. Tästäkin jotain pätkää mä oon nähnyt.
So why don't we have our newest student start us off? Eh? Aina minä ensin. Joo. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like... That's it! Okei, ois saanut vielä pidemmälle tulla. Very good! Ne pysähtyy aika nopeasti, et... Mä saan tohon 50 sen vielä. Splendid! Kato, kyllä mä osaan. Pitää vaan ymmärtää, kuinka kovaa se pyörii. Paras peli ikinä, niin. Mä oon nähnyt tästä videota ja niin on minustakin. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on. Totta kai, hei. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Kuule näet Saini. Toivottavasti sulle ei tuu itku kurkkuu. Tai sit se on kovin pelaaja koska. Perkele. That's it. Ois pitänyt tulla kovempaa vauhtia. There we go. Itse asiassa mä... Tos on kyllä oma riskinsä. Nicely done. Watch this. Sä oot ihan paska tässä pelissä. A perfect score. Remarkable. Kyllä sitä mä yritinkin tehdä. Ja teinkin. Let us make this a bit more interesting, shall we? No kuulemma tästä koko loppustriimi on sitten tätä. Ai niin, nyt tulee noin hiton palikat. Ja se on kato vittuuntunut mulle. Ai kävelet mun. Opettaja täällä kiusataan. Hyvä, jes. Sä oot ihan paska tässä pelissä. Ei, nyt se tuli liikaa. Perse. Mä kuristan sut kuule, jos sä vielä puhut mulle. Mä liian kovaa ajoin. Mutta ei mun tarvi saada kuin enää, niin... Toi onko saanut 60, niin... Pysäy! Hei, nyt ihan oikeesti mä tungen tän sun korvaas tän kepin, jos sä et lopeta sitä. Mä hävisin tän jo. Niin, se on siinä. Aha. No periaatteessa on ihan sama, että monta pistettä mä nyt saan. Kiusataan tota koko loppuvuosia kuin mitä? Well done. Sillä että en oo yhtään huono häviäjä. Hakataan se tossa pihalla ja... Well done back there. You took the loss in stride. Hei nyt ihan oikeesti. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise.
Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. How big is Uganda? Eiks tää muuten... Nyt voin puhua ihan väärin, mutta... Eiks toi Uagando, vai mikä toi onkaan toi Uganda, niin... Eiks se on niinku... Sehän on siinä jossain leffassakin ollut. Ainakin joku mä olisin kuullut. Tai ainakin tutun kuulon toi. Hardly anyone at Wagadu uses one. Sorry, magic is weak. Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No, not at all. Wizarding magic cast without a wand is just as powerful. I find wandless magic to be much more instinctive. Not quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn. Ei millään pahalla, mutta mä en nyt jaksa vaan sunkaan höpistä. Mä hävisin sulle. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use a word if you would. Aha, nyt tuli niin. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Mikäs ton nimi on toi? Tonne Iron Maideni vai mikäs? What charm is there? Se on se, mikäs sen suomalainen nimi on? Se on se... Miss Onai is a talented witch. Onko se joku rautarouva vai mikä sen nimi oli? Toi mikä tossa takana. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Joo. First class student. Sellainen trophy tuli. Hello there. You're the new student, aren't you? Hello. You wanted to speak to me. Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. That's kind of you. Hope your first day's going well. You sentences seem to hold your own in... Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Paskaoppiava. Mikä toi ääni oli? En tiedä. Seuraavaksi me voitais... Ei, kun väärä nappula. Joo. Haluan... Mutta hei, voiks mä niin... Mä haluan nähdä, kuinka iso mappi tässä on, niin... Change map. Hei. Voitko sä vaihtaa sen kartan? Ai mä en voi vielä, okei. Varmaan mun pitää tehdä nää alkutehtävät ekaksi.
Ois vaan kiinnostanut kuinka iso mappi tässä on, kun... Sitä on sanottu, että tässä oli aika iso toi mappi. Ja kun munkin ymmärtääkseni tässä on enemmänkin kuin vaan pelkästään tätä koulua. Enpä käydä siellä kylässä. Niin, joo. Kun mähän menetin kaikki siinä hyökkäyksessä. Ärsytti kyllä vähän se, kun oli toi mikki mutella. En tiedä miksi se on tolleen. Pitää muistaa aina joka striimin alussa laittaa se sillä lailla, että... Onpas vähän jännän näköisiä noin. Aha, täällä on jo joku koulutappelu. Oho! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today tommonen voisi olla kyllä siistiä omaakin kämppää, tommonen lohikäärmeen luurenko. More times than I care to remember. Leviosa. Or good luck. se on kyllä jätä. Aha. A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as a kauhea koulukiusaaja is tää the mummo. value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Okay. Levioso. Levioso. Now, let's try something a little larger. Mm-hmm. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Okay. So, now the basic cast. Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Koulutappelu jo näin alussa. Kato, tippu pöydältä, paskape. Not bad for a beginner. Nyt olisi ollut se tappoloitsu silleen, että oho. Ottaa vähän liian tosissaan nää. I put you on the spot and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Just se, mikä ihmeen avaaka Padabra vai mikä se oli. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. Okay. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins,
is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Mä ajattelin, se suuttui jostain. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've had my share. Vittuilaiset. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. And you know you might be a perfect fit. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place Joo, for a reason. Mä oon tästäkin, tai itse asiassa tämänkin mä tiesin jo vähän alun perin. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library. Mä halusin... Sinnehän itse asiassa pitää minusta jossain tehtävässä mennäkin sinne. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting Library. with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Totta kai. Till next time. Toi seuraa toi silmänmuna mua. Pelottava. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. I suppose I'd be curious about. Siellä on joku väärä nappula taas. Se on tuo eikä toi toinen. Weasley after class. Onks tää nyt se, kun me lähtee sinne kylälle? Kylälle kyläilemään. Hei, mutta missä niitä lappuja oli? Ainakin yksi oli siellä... Siellä... Kakkonen, okei. Siellä aulassa. Ainakin minkä mä oon nähnyt. Joo, aivan varmasti lentää. 4/8. Kato. Ettepä ole löytänyt tämmöstä. Use. What am I missing? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this.
If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. Mun piti vissiin tää löytää ensin. Ja sit vasta toinen. Oho, anteeksi. Anteeksi, mun ei tarvinnut hyökätä, kun mä vahingossa painoin sitä. Mä tiedän. Joo, ei kun kyllä mä nyt tiedän. Kyllä minä nyt tiedän, kun mä tein jo näitä 2. This looks like the location from the painting. Let's get you back to your frame, little moth. Hei, kato, tuolla menee tommonen. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I've solved the puzzle of that empty frame. Missä se on se lappu? Äsken se tässä lenteli. Tuolla. Enää 1. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I'm afraid I can't tell you, Lenora. Surely you jest. You should have worked it out on your own. You have nerve. Especially since I'm the one who told you about it in the first place. Imagine solving a riddle that I mentioned and then not telling me the answer. No hei, mä oon jo tehnyt noita 3. Mitäs siihen sanot? Niin. Häh? Mitäs siihen sanot? Niin joku kävelet vaan läpi. Joo. Lenor vai mikä se oli, niin kato YouTubeen, niin sä tiedät kans. Hei, mikäs tuolla on tommonen joku juttu? Aivan. Hei, ymmärräks mä tän nyt oikein? Mitäs se oli? Ei kun niin, kun ootas. Niin jo, tässä on just sitä kahta semmoista. Katsotaan pystynkö mä solvaamaan tän ilman, että mä edes tiedän mitä mä teen. En mä taida tajuta. Vai ymmärränkö, ootas. Kun mä ehkä tiedän mitä se ajaa tästä takaa, mutta kun... Mä en ymmärrä. Mutta jos siinä on joku lappu siihen kiinni, kattoo sitten. Sitten se, jos sen vaikka sit löytää. Mikäs tuolla on tommonen? Niin tää on tää. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flue powder. What about the room, Professor? I was thinking the same okay. thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. There you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me.
isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. What more? I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Okay. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Noissa vakoilumet. About netti. No netti kyllä antoi niin kovaa turpaa, et... Otetaan sen Natsai sitten. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, onko oikeasti jo 2 tuntia mennyt? Juman kautta. Jotenkin tuntuu, että tässä ollaan vasta pelattu 5 minuuttia. Okei, tonne. No mikä sä olet? Sä oot kissa. Mä katsoin, että sä oot joku lintu. Sä et kuulosta kyllä yhtään kissalta. Peli, kyllä mä tiedän miltä kissat kuulostaa. Mitä sä täällä lintuja kiusat? You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken... Kyllä peli minä tiedän, että miltä kissa kuulostaa, kun minulla on yksi. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. Ei voi tietää, jos on I vaikka have semmoinen. arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in Mutta ei, että mä kyllä nauran, jos tässä joskus käy sillain, mitä sä nyt puhut. I have arranged some today. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any Niin, sitä olin sanomassa, että niinku naurattaa kyllä se, jos niinku joskus kun silittää sitä kissaa, niin sit muuttuu yhtäkkiä joku ihminen, niin odotan vaan sitä hetkeä. Niin, täällä oli tää joku rikkinäinen patsas. I wonder where the flying page is. Revelio. Joku se heisti mua. Täh? Eikö se nyt takia ollut?
Helvetti. Noin. Mitä tässä voi tehdä? Aha. No mä muistelin, että noit piti jotenkin rökittää. Tonne siis Flying Page Defense Against. A flying page must be around here somewhere. Brilliant. Onpas nyt. Flying Page should be somewhere in here, saatana saman tien näytössäkin. Ja tulta niihin okei. I trust the preliminary tasks weren't too... I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Yes, sir. Remember, your wand is Herra Jumala, minkälainen kiukura. New spell unlocked. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover. Joo, sori, mä en sit kuunnellut yhtään, kun sä puhut jotenkin niin hitaasti. Niin. Ei niinku nyt millään pahalla, mut välttämättä hyvälläkään, mut siis niin. Ai se on lukossa. Revelio. Tuollakin joku lukko. I've been collecting chis purple fangs the entire Hei, tommonen. Lumos. Vaasi, sit tommonen patsas ja ikkuna siinä vieressä. Se on joko täällä ylhäällä tai sitten tuolla alhaalla. Joo, sopisi tuolla alhaalla. Obviously, Hogwarts is the best place. Mut voiko se olla tän alempaan? Onks täällä nää ikkunat? Puis saatana, mikä sä oot? Kummitus. Mikä piilopaikka täällä on? Onks täällä joku baari? Yökerho? Mä tiedän, että se ei oo täällä, mutta... Siihen tarvii vissiin jonkun avaimen. Tuleepa tästä yhtäkkiä hiljainen peli. Jännittävää. Professor Weasley must be exhausted doing her job as well as the headmaster's. No. Itse mä haluan tietää mitä täällä on. Tollanen. Mikä mesta tää on? Joku musiikkiluokka vissiin.
kukaan näitä huomaa, jos mä vähän rikon. Hetkonen, onks tässä... Kohta tapahtuu jotain ihan ihmeellistä varmaan. Tai jotain semmoista. Aha. Ai 2 kelloa pitäis nostaa paikoilleen, okei. No käydään kohta nostaa ne. Mä kyllä jo huomasin, että siitä 2 kohtaa puuttu semmoset. Aha. Niin, tota peliä, tai tommosta peliä, mikä tossa on, niin tota ei vissiin tässä pelissä oo. Tai niin mä oon ainakin ymmärtänyt. Joo. Oho. No tehdään ne sivutehtävät sitten, kun ne tulee vastaan. Ai mä en... Okei. Niin ja toi oli se joku log 1. Aivan hirveä elämölyä täälläkin. Tää on tää paikka. Joo. Katsotaan, jos mä löydän sen jutun. Näin sinnekään ei pääse. En tiedä, missä toi vois olla. Ehkä täällä. Ei. Siinä kaikki on lukossa. Miten se riijy, jossa oli se K? Hei! Ai jaa. Mä olin jo vähän innoissaan. Mut ei se toiminutkaan sille mitä mä ajattelin. Eikö se ole tonne alaspäin? Se olisi ollut kyllä hauska, jos sinne olisi päässyt sellainen. Se on varmaan muuten tää se homma. Joo. Näitä varmaan pitää sinne kellohuoneeseen liikuttaa. After I got a paw on my transfiguration power. Ai ja, mä ajattelin, että noin. Hello. Noin. Looking for me? Joo, mä itse asiassa olin. No mennään sinne. Kyllä mä kerkeen etsiä sen. I hope I haven't kept you waiting long. Not at all.
Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. No eihän sit sinne ois päässytkään, jos on... Pitää varmaan niin eka niin se ykköslukko niin. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. Mut joo, mä en tiedä minkä takia, mut mä muistan, että toi koulu oli paljon isompa kuin mitä se tossa. Kun se niissä elokuvissa näytti niin paljon isommalta. Ja kyllä se tossa pelin kannessakin näytti vähän isommalta mitä se sitten oli. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Revelio. Kastelukan lens vastaan. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold. Tuleeko tänne lunta vai? Itse asiassa tulee varmaan, koska tämähän on jossain Lontoosta ja siellä Briteissä päin. I did not grow up around snow. Oh, wait, over here. Over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at. But if you stew them, you can also use them in potion making. Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. Mä ajattelin laukauksia. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Tommonen on siisti. Mikä? Sieni. Juman kautta toi iso pöllö. Noita sit pääsee niin jahtaamaan. Kun saa sen jonkun huoneen minne noi pitää niin. That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off Forbidden. Limits? The professors claim it is too dangerous. Hei, jos on off limits, niin eikö sinne kannata sit mennä? Kaikki mikä kielletään, niin sinne kannattaa mennä. Mennä. Näette toi minusta aika ruud, että sä vaan juokset sitä ihmistä päin. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say. Sutii vähän noi hevoset. I certainly learn a great deal in class. Much can be gleaned outside of the castle walls. Mihin sä niitten kautta menossa? Uimaa varmaan. Mitäköhän täällä? Se on tommonen tassun kuva.
You abandoned. En ole abandoned. Voi vittu sit. En ole abandoned. Hei, mä tulen. Everything was so new and unfamiliar. Joku siellä olisi ollut joku tassunku, en mä ois kiinnostunut mitä siellä olisi ollut. I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Tutkit sitten, kun saa luuden. Niin. Revelio. Got a peek at the prefect's bathroom last year. Eiks mä nyt sen luuden saa täältä näin? Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. No et vielä ajaa. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Jemmy guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Poor Mr. Moon. Ai jaa, ai se tulee niin myöhään vasta. Too much fun in the village. No onneksi mä striimaan tätä, niin se tulee nopeasti. Enkä mä varmaan tästä olisi jaksanut mitään videoa tehdä tuonne tupen puolelle, kun miettii, että tää on suhteellisen pitkä, tää on aika pitkä peli. Sillä lailla, että tässä on aika paljon tekemistä. En olisi jaksanut alkaa editoimaan niin paljon. Hogsmeade. And here we are. It is hard to know where to start. I know where I start. Tämähän on, no ei nyt ihan, meikäläisellä on vähän tummemman harmaa. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Oho, 160 tuntia. No mä vähän olinkin silleen, että tämän mä kuulin. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand. Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Enjoy yourself. I will see you soon. No hyvä, että sä päästit, mutta sen tää nyt rauhaa. Nyt mulle tilaa hengittää. Ai se, okei, se ei vieläkään näytä. No mua ei nyt kiinnosta sillä, että mä haluan katsoa nyt nää kaikki, niin. Ja Pelekalla oli tossa kylässä joku kauppatehtävä, jota ei oo vielä PC-pelaajille. Ai jaa. Käydään nää kaikki läpi nyt. An inquiring mind. Mikä se niinku oot olevinnas? Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture
or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Look ability conquer small potion station. Perfectly suited to all of your potion brewing needs. Potting table with small pot spellcraft. Unlocks ability to conquer table with small pot. Use its pots to grow all sort of useful magic. Hei, miksi tää pitää olla tämmönen paino pohjassa juttu? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Mun on 229 juttua. Tai tommoista. Rahaa. Ai tää on näin iso. Miten tää tosta ulkopuolelta näytti niin paljon pienemmältä? Tää on ihan siistin näköinen. Sillä on niinku monta ovea tässä. Niin, magic. Niinku se näytti jotenkin, tai niinku, siis tästä kun katsoo, niin se näyttää, että se niinku, no jos 2 eri taloa. Tai varmaan onkin, mutta se on vaan puhkassut sen seinän sit. Aha, täällä on jo pata porisemassa. Eikä haittaa, jos mä vähän varastelen tätä. Ei varmaan. Leather winter coat, cloak, okei. Okay. No, oisit nyt antanut. Mä oon köyhä pieni oppilas, mä tarvin rahaa. Eikä ne kato. Ei ois nähnyt yhtään mitään. Katos noi asusteet. Ai niitä voi myydä. Ootas mitäs se oli. Täältä Kiara. Mitäs niitä pystyy myyä? Off 6 päälle. Okei. Offense 8. Tälleen kesäaika. Joo, näin. Tulee varmaan yhtään kuuma. Ei kai. Oliks tässä mitään? Niin jos antaa joo. Oliks nää sitten minkälaisia? Joo. Niin joku tää on tommonen koulujuttu. Ja toi voi olla päällä. Okei, sinne voi murtautua, mutta mä en oikein noin hyvin osaa vissiin vielä. Sinnekin voi murtautua kohta. Markers.
Hei, tää on tää Ollivanteri. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Asekauppa, eikö mikä? Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new 5th year student, are you not? Voiko mä katsoa, että joku on lyönyt jollain puukolla sitä päähän, mutta se olikin toi keppi vai? But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? Mä luulin, että sä nyt kampit viime, mä ajattelin, että lähtääks me jonnekin muualle, jonnekin metsää sahaamaan joku oksa irti. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Onks tässä sama juttu kuin Harry Potterissa? How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Tai siis se, kun se valitsee että sauvaa, että mikä on semmonen oikeanlainen meikäläisellä. Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Noita ylähyllyllä olevia ei ole varmaan koskaan otettu tuolta pois, kun ihan hämähäkin seitis kaikki. Take it. Ne on niitä aivan paskoja. Aha! Ai tässä on tällainenkin. Mä vissiin tota juttua pystyn muuttamaan. Joo, en. Curious indeed. How intriguing. Tää ehkä näytti kaikista kivoimmalta. Kyllä se toi tumma on. Wine. How intriguing. Wood type, joo. Curious indeed. No joku selleen, että mä en nyt oikein tiedä, että... How intriguing. Otetaan vaikka English Oak. 10 inch. 10.25 inches. Curious indeed. 10.5 inch. 11. Semmoinen, se mahu tasku. 14. Tää on tämmönen helvetin pitkä. Flexible, hard, solid. Stiff, rigid. Niin jotenkin. Hei, voitko nyt... Curious indeed. Olisiko ihan tasan 14? Laitetaan se tasan 14. How
intriguing. Tää on tommonen stiffi vaikka. Aha. Dragon's heartstring that serves as core of wand gnome production. Powerful magic. Capable of producing great range of magic. No tässä olisi vähän niinku great range niinku pitkän kantavan tai semmonen vissiin, ja tossa lohikäärmeessä olisi niinku, eikö siinä ollut et kovin voima? Niinku siis powerful niinku. Ehkä tämä. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match? Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Dodi. Ei, mitä siinä oli? Oho, kato rahaa. Pöllitään tää nyt ihan kunnolla, siellä on lepakkokin. Tiedätkö sä, Ollivander, että parin tuhannen vuoden päästä, mä en nyt ihan tarkalleen muista mikä vuosiluku nyt on tässä pelissä, mutta nuo aiheuttaa semmoisen aikamoisen viruksen tänne maailmaan. Näitä kannattaa tappaa vaan hyvin nopeasti. Three broomstick, oi. Ei vaan, niitä on tää baari, joo. Miksi mä ajattelin, että tässä olisi semmonen kauppa? Aha, jonkun tuopit vaan, joo. Juo nyt kaikki sitten. Ryypätään, maksaa uusiksi. Ei kai täällä nyt alkoholia. Eihän ne olisi rakentanut kouluukaan tähän viereen. Revelio. Takka ja Revelio, aha. Eiku voi täällä juostakin. Huomaa, että joku on pelannut enemmänkin. Ai tuolla on tommossi. Pitää muistaa noin. Witchenfeld Potion. 46. Ja kun hyvä tätä rahaa löytyy, niin tarvis sitä sitten niin märistää, että kun ei oo rahaa sitten ostaa mitään kivaa. Potionia ja visit
Magic Need. Sinnekään ei tietenkään pääse. Voidaan se nyt ollutkin. Revelio. Hetkonen. Ei, toi on tossa ulkoa. Ollivander oli tossa. Seuraaks toi pöllö meitä muuten? Toihan oli siinä yhdessä puussakin. Tai mun muistaakseni oli tämmönen valkoinen. Mut hei, missä se oli se... Se. Se on varmaan... Joku tuolla. Joo, nää onkin lukos nää kaikki muut. No totta kai sinnekin tarvii. Eli nämä kaikki harmaat hommat on vissiin, niin että ei pääse vielä ainakaan. Ai sinne oho. Joo, siis mennään jonnekin jonkun taloon ja juo sen kahvit tai teet. Joo, ja varastetaan sen rahat, joo. Mä katsoin, että siinä oli maalaus, että jotain pistetään jojoo siihen, mutta ei ollutkaan. No mene nyt siitä. Sonkos. Mikäs paikka tää? Ei kun niitä on tää. Tämähän on tää Don't Push. No totta kai. Oho. Älkää kirjoittako isolla mitään, että älä paina. Totta kai mä painan niitä. Kaikki missä on punaisia nappuloita ja sanotaan, että tapahtuu hirveitä jos painat. Niin. Tuolla Briteissähän on niinku tämmönen niinku Harry Potterin maailma niinku siis oikeassa elämässä. Se olisi kyllä hieno paikka käydä. En pistäisi yhtään pahitteeksi, jos siellä joskus kävisi. Rock Span Soap. Okei, pitää myöntää. Mä ehkä vähän sen pelästyn. Silleen nyt pahasti, mutta pitää sanoa, että kyllä mä vähän silleen säpsähin Myönnän sen. Niinku siis tuleeko se tosta torvesta se räjähys? Vissiin.
Ai, sitä voi painaa useamman kerran ja niitä tulee niitä eri kohtaan niitä räjähyksiä. Mitäs hämähäkki? Mitäs niistä? Eiks tässä niinku mitään muuta tapahdu? Onks tää vaan niinku räjähtelee jossain eri paikoissa? Joo. Hämähäkkipelko. Onhan se siis, joo. Miten se liittyy tähän? Tuolla on tommonen kauppa. Voi. Uskaltaaks näihin kauppoihin edes enää mennä? Tää on vissiin joku kauppa, jossa pitää tai piti kans käydä, mut mä nopea kurkkaan nyt. Eikö sulle pitäis puhua? Ei vissiin aivan vielä, mun pitää ryöstää sut eka. Eikö he käveletkö nyt silleen niinku kato ihan kävelemällä vaan? Ei sitten puhuta. Mä ajattelin, että sulle voi puhua, mutta ei näköjään. Rebellion. Pitää alkaa oppia käyttämään enemmän tätä reveliota. Ai jaa. Onko muka joku tommonen? Ootas. Onks se täällä jossain? Inventory Collections Settings. Se on vissi jossain Game. Jossa on joku tommonen juttu. Olisikohan se tossa? Toi on tommonen. Koska jos siis on semmonen, niin totta kai joo. Difficult, se vois muuten tässä olla. Mä en sitä varmaan ihan vielä laita, mutta kattoo vielä. Ei se varmaan tossakaan. Joo, siis kyllä mä sen tiedän, että tässä pelissä niitä on jonkun verran. Ei, kyllä se toi settings on, jos siellä on joku tommonen juttu, mutta... Image calibration. Niin, se on tätä kirkkautta. Audio gameplay. Accessibility. Kato, joo.
Oot oikees, arachnophobia mode. Jumalauta. Okei, nyt pitää sanoa, että kyllä vähän nyt tekis mieli laittaa se modi, mutta ei laiteta vielä. Katsotaan, jos mä pystyn handläässä tän pelin, vaikka niitä onkin tässä. Mä oon näköjään asiasta siis maininnutkin, koska mä en muistaakseni, tai ite muistaa, että mä olisin sanonut joskus, että mulla on hämähäkkikammo, mut näköjään sit joskus on sanonut siitäkin. Niin joo, niin. Honeydukes, pääseekö tänne? Pääsee. Karkkikauppaan. Mä muistan, kun mä pelasin jo sitä se yksi peli, se... Aha, mä lennän. Vautsi. Pelasin sitä... Mikä se on se? Green Hell, vai mikä se on se peli, missä pitää selviytyä siellä viidakossa, niin... Siinä oli vähän vaikea. se kyllä otti vähän. Mitäs tästä tapahtuu? Okei. Mä ajattelin, että siitä tulee joku semmonen... Tapahtuu jotain jonkun näköistä muuta, mutta... Ei näköjään. Ne ei oo söpöjä ja niitä on aina helvetisti ympärillä. Niin, semmostahan se on. Okei. Selvä. Ai jaa, se oli siinä. Mut pitää kyllä myöntää, mä en edes tiennyt, että tässä pelissä on mikään tommonen arachnophobia mode. Se on niinku siis, pitää niinku sanoa, että se on ihan aika hauskakin, että niinku on niinku aateltu silleen. Ai sekin. Miksi aina tommoset kaikki jännittävät paikat on lukittu? Exploding. Okei. Okay. Peppermint. Hei kuule, täällä talolla ei oo, tää voi talollakin joku palovakuutus, mutta... Ei nyt polteta tätä joko. Ei polteta nyt mitään paikkaa. Niin tästä ei muuta tapahdu kuin tää. Joo, toi on vähän tylsä. Level 1. Hei, mitä siinä on? Kaikki pitää syödä, mitä näkee. Kumminkin tässä pelissä on joku juttu, että nämä hahmot tulee... Mitä enemmän syö, niin nää tulee lihaviksi. Ai jaa. Mä en edes oo kuullut tommosesta, että niinku... On tullut tolleen. Ja siis vaikka... Onhan mäkin niinku pelannut paljon pelejä, missä on niinku ollut kaiken näköisiä hämähäkkejä, niin... Aina mä oon hammasta purrenne pelannut aina läpi. Off on another adventure, are we? Rebellion. Mä en tiedä
Mut mä nyt ajattelin, kun mä silloin sanoin, että jossain vaiheessa kun mä silitän tätä kissaa, niin siitä tulee semmonen ihminen, niin mä ajattelin, että jos jossain vaiheessa tapahtuskin. Ei kun niitä on tää kämppä, missä mä en saanut mitään tehtyä. Ei kun mitäs se oli? Noin. Katos. Miss Peck from Brood and Peck said a customer lost a deeracle around here. Oho, mä ihan ruopimaan tohon. Mikä kauppa tää on? En edes pääse sinne, mut joo. Instead I just wasted our time. Ja siis mihin kauppaan mun pitää päästä? Sinne Ollivanteri oli tossa, niin tonne ja sitten se... Oliko se niinku, nää kaksi taisi olla? Et vielä, eikö se on niinku... Siinä tehtävässä lukee niin... Tai tossa sivussa, että pitää mennä niitä moikkaamaan. Tässä jossain vissiin. Ei vielä eteenpäin. Vielä. Tuosta hämähäkkijutusta tuli muuten mieleen siinä. Mä en muista mikä elokuva se niistä, tai mikä toi elokuva se niistä oli. Näistä Harry Pottereista. Muistan, kun siinä oli se kohta, kun ne menee sinne metsään, mistä tulee se sieltä kolosta se hämähäkki, joka puhuu niille ja näin, niin sitten niin... Mä muistan, että siis se oli ehkä niinku vaikein osuus multa kattoo. Piti katsoa vähän silleen kurkkien se kohta. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Kun se oli se Hagridin se hämäkäk karannut sinne metsään tai jotenkin. En mä muista miten se oli mennyt, mutta niin. Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that? Ei laiteta sitä vielä, They may not katsotaan. be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention Sitten jos siltä there's tuntuu, potion niin laitetaan se recipes päälle. to sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can, so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? No niin, nämä molemmat on ilmaisia, niin ottaa nämä molemmat. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time. Kyllä meistä tuntuu kohta siltä. Schwinders Egg. Horklum Leisvinch. Spiderwang. Ostetaan tommosia, jos jonnekin tarvii, niin eipähän tarvi sitten. Mitäs siellä voi Niin joo, tätä juttua mä vähän mietinkin. Joo, tää oli tämä. Näähän me voitais ainakin. Voitais laittaa noin hanskat kohta päälle.
Laitetaan noin hanskat jo päälle. Mistä se oli tuolta? Hanskat ja nämä. Niin on tommoset. Mä katsoin, että ne on niin semmoset ihan kokonaiset hanskat. Mut mitäs se nahkatakki oli? Oliko se jotenkin kovempaa? Kyllä se offenssia vähän antaa. Laitetaan sit päälle. Näyttää kyllä siltä, että tällä kaverilla tulee jossain vaiheessa kuuma, mutta se on sit sen ajan murhe. Toi ei anna mitään. Joo. Magic Nip. Niin. Koko ajan kylmä, niin pitää olla toppatakki jo kesällä päällä. Mitäs mä katsoin, eikö se ollut täällä jossain sillan tällä puolella? Ihan kun mä en katsonut, että se yksi kauppa on. Joo. Ruopii, kyllä sä sit jossain vaiheessa pääsit läpi. Ai siinä on oikeesti joku näkymätön seinä, onko sinne nää? Ei näköjään. Peli suuttu mulle. Se on silleen saatana kun näytät striimissä tämmösiä. Well, hello there. Jumalauta minkälainen kana. Kuule, tiedätkö kuinka paljon lihaa tommosesta tulee? Mut joo, puhutaan. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to... Niin, nyt ei tuu kuuma, kun kävi vähän kylmys. Tippu tonne veteen. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Toimispa nuo kaupat niinku oikeassa elämässä näin, että kun oot uusi asiakas, niin siellä saat niinku muutaman asian niinku ilmaiseksi. Better go and find Natty. Ai. No joo, mä en nyt tiedä mitä kaikkea tossa tarvii. Ja netti on noin saatanan kaukana. Oho. Sinä oot aikamoinen. Että syön niitä. Se oli kumminkin niitten lemmikit. Toikin pelästyi toi yksi kaveri. Juoksee tuolla. Oli tää Hogsmeade niinku aika iso. Mä muistin, että tää oli paljon pienempi. Hogsmeade Square. Niin joo. Ai näillä on joku tommonen... mikäs toi on niinku... Tommonen pöllöparkki. Joo. I have everything. I see what you meant. Pöllöhotelli. Niin, no itse se kävi mun mielessä, mutta mä en tiedä miksi mä... We should walk around a bit more. Sitä en saanut Perhaps today is the day I finally pick one. Mikä sieltä nyt tulee? Aha. Tollanen. Tappo melkein. Oho.
Pampora. Draw it away from the building! Away from the village! No ahiaa, sit sen paras kaveri tulee. No niin justiinsa. Dodge. Saaks mä lätkiä sitä turpaa nyt? Oi saatana, okei, proteiko ei auta. Ja kyllähän me... I like it. Eli saatana. Nancy auta vai mikä vittu sä olitkaan? Oi saatana. Tiedätkö, eiks mä että me tapetaan tää? Me ollaan aika väkivaltaisia. Ai jaa, mä luulen, että mä painoin dodgea. Noniin, kuoliin. Oho! Kuoli saatana. Goodness. Joo, ei, mä tiedän joo. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? Joo, me tapettiin se ja... Ei kuule ihan helppo. Merlin's beard. Are you all right? Merlin's beard. And we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Toi jotenkin toi ääni ei vaan sovi tolla, mut jotenkin se on hauska sillä. Unharmed. Perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few Siis things toi back mun to hahmon where they ääni ei were. sovi. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Sopiipas. Hei, mäkin haluan tommosen... Mä haluan mennä Hogwarts. Mä menen ensi vuodeksi Hogwartsiin. Hello there. A moment if you would. I will see what he wants. Tässä nyt pillität. Mä nyt rakennan täällä nopeasti tän kämpään kuntoon. Tolleen kun talot rakentuis, niin ei tarvis olla monta vuotta, niin... Mun pitää... Okei. Hui, mä katsoin, että sä olit kuollut. Sä sentään selvisit. Joo, ei mä katoin sen... Joo, et pitää niin korjata aika. No. Mun kissa kuulostais tolta, niin mä soittasin eläinlääkärille. Häh? One less thing for Officer Singer to worry about. Okei. Mitäs vielä? Tää meitä taidettiin ite rikkoa, mut ei kerrota sit kellekään. Laitetaan sen trollin piikkiin. No okei. Vielä noin paljon niitä. Niin joo, nää oli näitä rikkinäisiä. Nää näytti jotenkin, että... Vielä yksi asia jossain on rikki. Mä en kyllä vaan valitettavasti ainakaan vielä näe.
peril. No eihän nyt tuo nyt ollut mitenkään rikkikään edes. Löytyi kissapaketti. Ei ollut sentään toi kissa. Paketista kuuluu. Joo, jutellaan. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself. Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you. Niin, vahingossa loitsi väärin, niin meni kissapaketti. Rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. Viinaa vai? Terästettyä teetä. Items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes. In thanks for what you did today. Vaatetta yllä. Entäs I suspect this won't be the last dangerous encounter. I'd like to give you one such set of robes. Thanks. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Joo. Plenty for your perusal today. Take your time. Tähän paskempaa, tähän on paskempaa, mikä mulla on. Kai se sit pitää ostaa. Joo hei, mut se on paljon huonompaa, mikä mulla on ja... Peli kato. Offensi. Defense, oho. Tää on parempa jo. Tohon ei oo edes varaakaan. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. Niin, totta. And you in particular have earned at least ja one se joo letter voin here. myydä. Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. I sell even more. Joo, mä tiedän, että sä you sell even more. Eiks mä nyt ostanut semmosen? Eiks mulla ollut varaa? Ei vissi. Tällaista tää opiskelijan elämä on, kun ei oo mihinkään varaa. Mä voisin myydä noin 2 juttua sulle. Eiku ai niin, se oli siis tommonen, se ei ollutkaan roupi. Joo. Voisiko ton muuten... Mä mietin, että voisiko ton vaihtaa tohon, että ei tarvis painaa pohjasään. Ainakin minusta tuntuu, että se olisi ehkä parempaa jopa niin. Ei se varmaan tossa oo. Brooms. Kun se voisi olla ehkä helpompaa silleen, että sitä ei tarvii aina painaa pohjas, koska mä aika nopeasti unohan sen, että se pitää niinku... pitää pohjas. Ei sitä näköjään voi vaihtaa. Mut niin, tämmösen minä ostin. Toi nyt on jonkun verran hyvä. Noihan me voitais melkein myydä.
Plenty for your perusal today. Take your time. Niin on sen netti meni jo. Siinähän se on. Assuming it is not too busy, you might even meet Sirona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Joo, mä katoin kans, et 400, et mehän ollaan kohta rikka. Aha. Uusi hyökkäys. Kummitus. Ei kai. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Mä olin just sanomassa, että eikö se nyt oikeesti näe, että me ollaan tossa takana. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Mä luulen, että se toi goblin, joka puhuu. Now, what can I... Oh. There's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's Nää vähän niinku vaihtanut noi äänet. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thank you for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Ne ottaa tossa pihalla. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? I promise to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. Some quests have opened personal way open map track, okay. Net outside of the 3 broomstick. Ai tää on tullut yö jo. Oho. Mikä siinä on? I'm certainly glad Sirona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on.
and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. Mutta you must return your common room from night. Ai jaa. Sitä jos mä en halua. Eikä mun on varmaan ihan pakko mennä. Ei ookaan vissiin. Ei kun se on. Siinä nimittäin lukee toi, että niinku fast travel. Ai jaa, mä olisin ehkä halunnut vielä olla tuon. Ehkä. Welcome to Hogsmeade. Kiitos. Me ei olla kyllä vaan enää Hogsmeadessa, mutta kiitos nyt kumminkin. Aina painan tota väärää nappulaa. Ei ainakaan yhtäkkiä näyttäisi olevan mitään. Aha. Come and see me. I've discovered something in the locket we found at Kingscott. Niin mä avasin ne. Talk to Professor Fig. No puhuu taas. Sehän mä tehdään täysin noin portat. House. Revelio. Kautta 15. Revelio. Täällä on jotain muutakin. Niinhän täällä oli. Sä pidät sitä ääntä. Mietinkin, että mistä toi kuuluu. Paitsi niitä on 50 kaiken kaikkiaan. Joo, kyllä mä arvelinkin, että niitä on aika paljon enemmän kuin mitä tuossa on. Niin, tuollahan me oltiin silloin yksi kerta. Onks muuten näitä Harry Potter-pelejä ollut niinku kauhean paljon niinku muita pelejä? Sehän oli joskus ainakin se joku Pleikkari, onko se Pleikkari 2 joku tommonen juttu. Tai joku peli siis. Okay. On ollut, mutta tänne tuli oikeakin sekin rapsuteltavaksi.
Revelio. As if my schedule wasn't congested enough, ministry has charged me jo. En jaksa alkaa lukemaan. Ei pystykään. Mä ajattelin, että... Jos ois pystynyt korjata. Mitä se pilvi? Se äsken jotain niin näki. Ei enää. Ei. Äsken se jotain blippas siinä, mutta en mä tiedä sitten. Mitä? Niin. Ei ne ollutkaan. Kun ne oli just enemmänkin sillä, että... Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Serona and the patrons of the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Want the locket. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise. And a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover Oliks what we muuten may Harry find there Potterissa? as well. But Niinku näkiks ne if our experience at vai oliks siinä edes olemaskaan let alone tommosta what happened to Miriam, taught me ancient magicia? it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. Eikö mä aloin vaan miettimään, kun... No mä en oo ihan joka ikistä Harry Potteria nähnyt, mut mä oon... Suurimman osan niistä mä oon nähnyt. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Joo. Niin mitä mun piti... Report to Professor Hecat, okei. Alas vissiin, joo. Mutta missäs täällä on ne portaat, jotka vaihtaa aina tai niinku... Ne liikkuvat portaat? Might some kind soul help me? Are you alright? Don't you know who I am? Zenobia Noak. The girl whom everyone at school hates for no reason. Joo. Päärakennuksesta. Don't you know who I am? Zenobia, girl who everyone at the school hates. Everyone hates you? Why?
Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports, Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. I haven't much interest in a game that sprays you with odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, not often. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst. Onpas toi jotenkin pienen näköinen. Everett and Astoria are terrible as well. Vai onko se vaan kameran, tai tosta niinku kamerakulmasta? Hidden them in very high places all over the school. No, those poor losers are taken my gobstone. Sitten tämä. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented 5th year to help me. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Ja se voitti mut yhdessä pelissä. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. No toi silleen aika pätkä. Tai no... Niin. Eiku mitä? Ei me nyt tonne Cobstoneen mennä. Mennään tänne nyt ensin. Ei nyt aleta tekemään niinku. No. Joo. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Pelataan vaikka tää juttu vielä. Quite. But before we get started, Katellaan I'd sitten like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. huomennissa lisää. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, Piiskaa come sitä and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Mitä mun pitää tehdä? Find 2 rounds of crossed. Seems crossed ones isn't as secret as it's believed to be. Tehdään tää juttu ainakin ja ehkä tehdään se Cobstone juttu. Haunted toilets, katos. Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as 'twere only 1 time per week, I can plunge the boys' lavatory, not for the meek. Please, Peeves, you'll make me late. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar.
but he failed us. No, vessassa 70. So I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges. Revelio. Katos. Mikäs juttu tässä on? Tollanen. Lumos. Tyttöjen vessan maksun veitä. Glad you could make it. Lucan's just over there. Joku muuta eikä siihen käy, joo. Can I help you? No mikä sä Sebastian told me to see you about a club. Sebastian. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does crossed ones work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? I'll join your club. I'm not in... Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? I'm ready. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret, Sain. Mikä tonttulakki sulla on? Ai. Mitä hylvettä? Ai saatana. Tommosella tynnyrillä vielä päähän. Some big hits that round. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me, and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. Eli pitääkö mun nyt toi harjoituskin vetää? Joo. Pitää siis vissiin toi Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Okei, se on tämmönen.
Oho. Ole hiljaa, kun mä painon vähän. No voi perse, kun mä... Ootas. Aha. No joo, noin se oli. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Kiitos. Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Pitääks mun vielä niitä vetää? Joo, mun pitää voittaa yksi. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Olisikohan toi parempi? Then let's get to it. Otetaan vähän väliin se Sebuki. Ja toi Sebastian vähän niinku sanoi tän. Mitä sanoit? Apologies in advance. Ole sinä rääpäle hiljaa. Kyllä mä nyt osaan sen verran tästä. Hei nyt! Defeated. Ai mä luulin, että mä painoin sitä nappulaa, mutta en mä näköjään painannutkaan sitä. Glad I didn't bet on you that round. Hei. Let's go again. I'll give it another go. Glad to hear it. Joo, mä osaan. Hei. Hei. Kun... Noniin, nyt voidaan palata tässä. Hei, hoida sillä. Hei, nyt ihan oikeesti. Ai niin joo, siinä on se toi pelillä toi. No. Hei, nyt. Hei! Niin, tuntuuko kivalta, hä? Niin, ja tunti myöhemmin. Bravo! I gave it all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. Hei, kyllä mä osaan. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Joo. Häkettille takaisin.
Mä tiedän, että on noin fast traveläämiset, mutta mä tykkään tässä mennä näin juosta. Tää on sen verran hieno peli. Mut joo, tehdään tää Hackettin tehtävä vielä ja sit voitais pistää pillit pussiin. Tässä kohta 5 tuntia jo pelattukin. No niin, on 4, mutta... Tässä jotenkin niinku tää aika menee kyllä tän pelin kanssa jotenkin todella nopeasti. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. Yeah. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor? Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Noin. Incendio. Good work. Mikä se on semmonen turha reparo? Ehkä toi. Ai mikäs tossa alhaalla oli? Oliks se toi? Missi toi? Mut noitakin voi onneksi vaihtaa tolleen nopeasti, jos haluaa. Haluaa ja tarvitsee. Oliks tässä ylhäällä nyt joku juttu vielä? Ei. Revelio. Incendio. Sorry. Keep at it, and do try not to incinerate yourself. Joo, mä yritän. Pystyis mä muuten näitä tälleen? Ai. Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? To use spell or item must be add. Joo, mä tiedän. Oota, pitääks tää nyt tehdä näin? Mun piti tehdä se uudelleen. Okei. Jännä. Jännä juttu.
tehdään nyt vielä tääkin. Ah, there you are. Mikä muuta tuolla loistaa tolleen? Nää, ei mikään vissi. Hello, sir. You'll Näin vaan be vissiin pleased to know omia. that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather Ai well jaa, to okei. your new wand. You must No kun mä katsoin, continue to work kun with toi her and pallo your tolleen other loisti, niin professors se to improve your skills. That said, herätti I don't wish to kiinnostuksen. postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Sinä. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Figi saa potkut. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster. Ei se saa, ei varmasti I shall find saakaan. you when I've completed whatever toils I must endure. No mennään vielä juttelemaan sit sillekin. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Käydään sille vielä puhumassa ja sit voitais pistää siitä. Mä ajattelin, että se tekee tolle taululle jotain toi incendio. I was in the Three Broomsticks after patrol attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Later. Mutta joo, hei. Tästä voitais jatkaa huomenna. Huomenna tästä kohtaa. Minä kiitän ja kuittaan ja näin. Palataan huomenna tähän samaiseen peliin. Tää oli ihan hyvä. Juu, öitä. Öitä kaikille.